Joo, tässä taas. Venäjällä oli tietääkseni tehty kysely, ainakin Latviassa toimiva riippumaton venäläinen uutissivusto olisi saanut haltuunsa Venäjän hallinnon tekemän tutkimuksen, joka oli kartoittanut tämän venäläisten suhtautumista tähän sotaan. Ja vastanneista 30% kannattaa taistelujen lopettamista, 57% sen jatkamista. 13% ei osannut sanoa kantansa. Se, kuinka paljon tähän kyselyyn vastasi ihmisistä ja miten laajalta se kai on otettu, niin no, siitä ei ole mitään tietoa. Voi olla hyvin pieni otanta, tai voi olla hyvinkin suuri sinänsä. Tai voi olla niin kuin hallinnon alueita, jotka on sille myötämielisiä, tai ainakaan ei uskalla vastata mitenkään ikävästi, niin no, ottakaa tämä tutkimus millä tavalla tahansa. Mutta siinä on pointti. Muistetaan, miten vuosien tai vuosikymmenten aikana Venäjällä on propagandaa tehty. Miten Neuvostoliitto on ihannoitu ja miten Stalinia ja Leniniä on kohotettu. Oikeasti. Se on sama kuin Hitleriä tai Maoa ylistettäisiin. Miltä se niin kuin tuntuu teistä siinä vaiheessa? Oikeasti. Ja miten tämä vuosien aikana vaikuttaisi ihmisiin? Ja sehän näkyy ihan selvästi nykypäivänäkin. Katsotaan vaikka meidän omaa, no, puoluekenttä. Jossain tapauksessa mäkin ihmettelin, että miten ihmeessä noita ihmisiä äänestetään. Onko ne niinku, no, eikö ne äänestäjät tajua, ketä ne on äänestämässä ja minkälaista ideologiaa näkymistä ja muita vastaavaa. Suhteet on ihan miten vaan haluat, mutta tämä on todellisuutta. Ja kuplat voi olla hemmetin vahvoja. Ja niin kuin sanoin, ehkä tässä on helpompi kestää, jos ajatellaan, että me käydään tällaista sotaa, korruptoitunutta länttä vastaan, USA, Eurooppa, joka yrittää vallata, uhata meidän maata ja niin päin pois. Siihen on helpompi uskoa, että se, että me, on mukavampi ainakin uskoa, että me tehdään tällaista hirveyttä. Vaikka tässä oli niin kuin otsikoitiin, että kolmannes venäläisistä ei tue Ukrainan sotaa. Erityisesti nuoret suhtautuvat kriittisesti tähän sotaan. No mikä yllätys, ne joutuu sinne sotimaan. Niin totta hemmetissä siihen ollaan vähän niin kuin kriittisesti suhtaudutaan, varsinkin kun ei ymmärretä täysin, tai ymmärretä, että mistä siinä on oikeasti kyse. Eli siinä vaiheessa, kun oma nahka tulee niin kuin vaaraksi, niin no, siinä vaiheessa asiaa vähän pohditaan vähän tarkemmin. Mutta näin paljon kannattaa sitä, varsinkin näistä vanhemmista ikäluokista. Se on antaa hallinnolle niin kuin liikkumatilaa aika merkittävästi. Ja se on aika ikävä tilanne. Ainakin virallisten tietojen mukaan, miten tämä nyt voisi ottaa, niin kannatusta löytyy. Se katsoo, että hei, me voidaan jatkaa sotaa jonkin aikaa, ainakin johonkin pisteeseen asti. Kyllä ne on varmasti miettinyt tätä tilannetta pidempään. Ja propagandahan jatkuu edelleen sinänsä, tukea pyritään pitämään pystyssä. Ainakin jossain määrin sinänsä. Missä vaiheessa se alkaa sitten rapistua tämä kannatus? No, sen aika kertoo. Johan me nyt nähdään lännessä niin kuin kannatusta tälle Ukrainalle vähenevä, kun talous- ja energiakriisi uhkaa, sen lisäksi mahdollisen nälkäkriisi ja sitä seuraavat pakolaisaallot, mikä alkaa pelottaa jo nythän äänestäjiä. Siinä vaiheessa testataan oikeasti sitten kotirintamaa lujuutta täällä lännessä. Mutta muistetaan tämä. Venäjällä on kannatusta tälle sodalle, siihen suureen mahtavaan Neuvostoliiton saariaikaiseen Venäjää tai muita. Ainakin me ollaan suurvalta. Se on joillekin ihmiselle aika kiinnostava kohta, johon me voisi tarttua. Me ollaan suurvalta, mahtava valtio ja niin päin pois. Tämä on houkutteleva. Sitä ei voi kieltää. Ja kun elämä on aika karmeita maassa, niin voi ajatella, että se on ehkä hyvä juttu sinänsä. Ja tätä on tehty vuosikymmeniä. Hei! Vuosituhansia eri valtiot on tehnyt tällaisella mielikuvilla ja propagandalla tätä yllä. No, eikö Suomessakin ollut se Suursuomi-juttu jossain vaiheessa? Eli ei mitään uutta auringon alla. Mutta katsotaan, miten tämä tilanne jatkuu. Ja kuten sanoin, ei tästä tutkimuksesta täyttä tietoa, että miten tämä on tehty ja miten paljon on haastateltu. Eli tämäkin voi olla täyttä propagandaa. Mutta ei tämä sota ilman kannatusta Venäjällä ole. Niin kuin sanoin, iso osa ihmisistä ihailee Neuvostoliittoa, kaipaa sen aikoja. Ja Stalinille löytyy kannatusta ja sen metodeja. Miettikää sitä. Tässä kaikki. Jatko.